halusin tulla näyttämään teille, miten mä saan tämän pipon näyttää tämmöiseltä pörröseltä ja siltä, että sitä ei edes olisi virkattu, koska mä oon siis tehnyt tän itse ja nyt tässä vielä näkyy tosi selkeästi nämä silmukat. Niin nyt mä näytän teille, miten tää kaikki tapahtuu, miten mä saan sit semmosen pörrösen. Multa löytyy täältä tämmönen tosi perus Tangle Teaser. Tästä saa pörrösen sillä, että tekee tämmöstä vähän niinku nostavaa liikettä. Ja tässä menee siis useampi minuutti. Mä teen tätä yleensä jonkun 10 minuuttia per pipo. Ja nyt mä käännän tän ympäri. Tätä ei ole pakko tehdä, mutta mä haluan tästä paksumman näköisen, joten mä käännän tän ja samalla lailla harjaan tän nurjan puolen. Tää ei ole vielä valmis. Seuraavaksi nimittäin höyrystetään tää pipo. Mulla on tämmönen höyrystin, jolla mä höyrystän vaatteita ja tällä pystyy höyrystämään myös tän pipon. Tässä on tämmönen harjapää, niin tällä pystyy tosi hyvin vetämään tätä lankaa. Tän jälkeen ero on huomattava, koska tästä tulee ihan erinäköinen. Kattokaa. Tää pipo on nyt valmis. Tää on ihan erinäköinen kuin alussa ja toi teki oikeasti mun mielestä niin ison muutoksen. Ja mä teen jokaiselle tällaiselle pipolle nämä samat vaiheet. Tältä tää näyttää nyt valmiina ja jos mä haluaisin tästä vielä pörrösemmän, niin mä voisin tehdä noin samat vaiheet vielä uusiksi. Mut mun mielestä tää on niin kiva ja ihan superlämmin, koska tässä on mohairia ja merinovillaa sekoitettuna. Mä oon tehnyt näitä pipoja jo useita ja tuun tekeen useampia, joten jos haluat nähdä, että millaisia muita pipoja mä teen, niin ota mun tiliseurauksia ja nähdään seuraavilla videoilla. Moikka!